Rontti, katos mitä tuolla. Tuolla menee, näetkö? Tuolla. Ui. Kato tonne. Ei ku tuolla. Rontti, näetkö? Sorsia menee sitten. Täällä. Kato nyt tuolla noin. Ei ku tuolla. Näetkö? Et sä et huomaa nyt sitten. Ei me mennä sinne. Siellä on terävää ja kiveä ja kaikkea. Rantti, ei me. Ei. Ootas, mä otan sen. Se on taas siellä välissä. Vittolainen kun se on solmussaa. Rantti, oota nyt. Ei me. Katos mitä tuolla. Sorsia. Nääksä siellä? Mitä siellä on? Eikö sä huomaa? Eikö sä huomaa noita?